Vieläkin sotea väännetään, mummoja tuskin ees käännetään. Unilääkkeitä suuhun yöksi hei hei, kiire taas hoitajan vei. Kohtelu ihmisarvoista, vanhus saa paikoista harvoista. Ei hoivaa tai oikeeta kotia, nyt jotain rotia. On mummi 85, kauan on aikaa siis. Siitä kun sängystä ylöspäin häntä hoitajan auttava näin. Mutta firmat ja johtajat kääri ne miljoonat, business pyörii edelleen. Esperi doesn't care, raporteista Valviran. Saa kuvan karmivan, voisiko hallitus selittää? Kuunnellaan Sipilää, näin puolueet vaaleihin ratsastaa. Firmoilla kurssit on nousussa, mummilla skeidat taas housussa. Ei sitä ehditä hoitamaan, kun tulosta kasvatetaan. Voittoja pelkästään kerätään, kun mummi kuolee niin herätään. Oiskohan tässä nyt ongelma, tietääkö Valvira? On mummi 85, kauan on aikaa siis. Siitä kun sängystä ylöspäin häntä hoitajan auttava näin. Mutta firmat ja johtajat kääri ne miljoonat, business pyörii edelleen. Esperi doesn't care ja raporteista Valviran. Saa kuvan karmivan, miten hallitus selittää. Kuunnellaan Sipilää. Ei lopu unilääkkeet, ei diatsepaamit tältä vuodeosastolta hoivakodin. Vanhukset saa niillä aloilleen, niin ne sängystä ei pääse jaloilleen. Ja raporteista Valviran saa kuvan karmivan, business rullaa edelleen. Esperi doesn't care.